No, eikö se sopinut tuota etupäästä mukaan tuon puuja? Tolo sen väliin. Käännä tämä valmiiksi tuohon. Toiseen suuntaan. Mulla tuossa toisella puolen tietä on minä ollut jo tulleekin varmaan täytteen tuosta. Ja jäävikin vielä tuli. Tää on vaan vähän pakittaja aijattu. Oi, kun mennään vähän liian reo. No. Sehän oli kova. Eikö me todettu sitä, että se pitää olla kova. En tiedä, onko se tuolle, kun rattaan kuva jää pitu. Hyvällä etäisyydellä tässä nämä puhut. Ei tarvi urppia. Eli tämä siinä se pyssi. Oi! Vaikka että se ääntää isosti. Vaan ehkäistään nytten kaikki mahdollinen. Sehän oli nyt vaikka siirin tuossa jännityksellä nuo akseli. On komia, on semmoinen mukava semmoinen syksyinen ilma. Ei saa kyllä sanoa vielä, että syksyinen ilma. Eikö se ole liian aikaista? Tuli mieleen hallilattilla, muuten oli jo eksten teippejä, onkohan se saanut tuota. Takuun alaiset teipit vielä. Jaa, vanna vaan tuohon. Oho! No sehän meni ouusti. Uusia eksten teippejä. Pitääkö niitä joku kerta alkaa ruuvaamaan paikalle? Oli kyllä vähän pettymys nuo teipit, että ne ei pysy. Kysyin, että onko ne vaan sitten ollut huono erä. On ne kyllä... Minun mielestä ne A1, se onko se sitten, ne on alumiinit, alumiinihan on ainut oikea tolopan materiaali, mutta tuota, johtuuko se siitä sitten, että ne pysyy paremmin A1? Ei nyt olleen lähtenyt irti niistä. En kyllä muista aina. Nämä on kyllä niin kuivia nämä kuusi. Vai siis pinnasta kuivia, nämä niin jollain lailla painaa, mutta tuota... Ei niinkään älyttö. Sehän nousi pystyyn. Suluhasen kalu hääyö. Tuohin nousee pystyyn tuosta keskeltä, jos ei kääntele tuota jo tuosta. Noi se on enempi niinku parempi. Enempi parempi. Mistä me saadaan kunnon takatyvellisiä sinne? Nostella kyytiin. Tässä melkein Audi vaihtaa polttoaineputsari nyt tässä, jos kohtuu aika. En tuo kello on vielä paljon. Mitä se on? Onko se puoli kaksi?
kohti aikaa on hallilla, niin vaihtaa se polttoaineen filtteri. Jopa muistin ottaa matkaa sinne kotoa keittiön pöydältä, missä pidetään yleensäkin varaa osia. Varsin jos yksi asuttuna. Auto toki laatikoita on keittiön pöydän alueella täynnä. Minä naisia en ymmärrä, kun ne niissä miehille motkottaa siitä, jos ne jotain auto-osia säilyttää pirtissä tai pessee astien pesukoneessa. Sehän on se vähän niin kuin yhteisen hyvän tekemistä sekin, kun pidetään tuota perheen ajokalustosta huolta. Siinä melkein osittain mikä hiastettiin vauhtia, kun mentiin on. Kyllä näissä vaan piru painaa näkyy olevan. Ihan tonnin setelin kourallis. Se oli tonnin kouralli. Oho, kun meni läheltä 80 kylttiä. Puupää. Kuhinnassa on hyönteisen reikiä näissä puissa. Vähän näytöstää sitten. Täällä hallilla on vähän painepesurilla nipun kylkiä huuhtasta. Ei kiinnitä huomiota niin paljon jatulla. Sahapuun laaketissa. Eihän se auta mitään muuta kuin... Oho! Lukset muun tiesi tullekaita auttamista sun. Yllänkö minä olis ottamaan tuota, että se ei tolopan nokkaa ota kiinni. En, no tuommonen riuku kyllä mä teen. Ei oo mikään valtava roni oksa semmoinen jytky, mitä ei saa ei millään voi. Mistä ne tämmöitä ötököitä nyt tänne ilmestyi yhtään? Tuuleihin niin pirun kovasti. Miten ne jaksaa lentääkään ees tämmöisessä kelissä? Oliko kuivan kuuloinen oli tuo koivuoksa tuolla, kun kuivuneet lehet hankkaa tuon. Miten se noin pomppasi pystyyn tuo laita?
Eikö se käänty tuolta tolopasta irti näkyy toi? Näkyy se olevan väärinpäin, niin loppuu. Sillä se meni päin prinkka. Sopis kyllä tämä jynkky tuohon laitapuksi, ei se mene liian korkea. Eihän se mene. Se on just se tasatapiku. Sopivan tämmösiä ohuita löytyy tänne. Laitellaan niitä tuohon päällimmäiseksi. Se kääntää toisin päin. Oikeastaan oikein matalalta kolokatolle lähtee tuon ylttimatkaan. Vieläkö siinä on keskelle menisi joku ohu? Onko siinä tuossa kun ohu? Tuossa on pari sellaista. Näpsäkken, nyt siinä vasta alkaa olla niinkö taas pain. Taas paino alkaa vasta olla nyt. Joo. Asetupakka. Kyllä. Ei tuu auta. Vähän hättäysi siinä. Meni ihan omaan piikkiin tuo koukunnosta. Kirkonmiehet ajaa pikkusella, mikä hias se tämä oli. Tuolla se ei ole tuonne, minä vien sinne sahalle näitä tukkeja, niin siinä ei ole niin ranttu tuota. Vaikka panne pitkiä takatyviisiä tuohon etunipun pohjalle, kun se on niin leveä leukainen se semmonen pikkunen sveitrukka, niin siinä on niin leveä se leuka, että se jaksaa niin nostattu nipun takapäin niin ylös, että ne ei jää roikuksi. Tietenkin jos ne ihan että ne on tuossa talopan tasalla on päätetty, niin suuri osa on tuolla ulkopuolella roikkuu tuota takalaijasta, niin sillä on keikka mikä tahansa puu, mutta tuota nuo missä on pyöräkonepurpuri, niin niihin minä olen laittanut sillä, että ne on reilusti niin kuin tuo nippu täällä kärryn keolassa.
Meneekö hurjan näköisiä on tällä pohjalla nämä puut? Noin kauhean mustia täpliä on, kun ne maasta kosteus nousee. Niin... Käännetään mä tuota. Näkyykö kuvassa? Yhdessä puussa tuommoinen. Muut oli tommosia ihan valakopäisiä, vaan tuo yks oli tommonen täplikäs. Kerkesin kuin kuitat. Vai eihän ne, kun ne on lähekkään tuolla nuo tyvet. On, niin se on elää otto loppaa vasten sitten. Melko raskaata on tuolla pohjalla tosiaan. Onhan ne tietenkin ne koko ajan ne kuivut tuolla ja maasta nousee kosteutta. Märkiihän ne. Tietäähän itse kukaan niin kuin ei ilma kierrä. Ei se vaan riittänyt tämäkään pino. Näyttää autoon niin vielä nostella vaikka hurumykki. Vaakakaan ei, jos tuon nyt vaan pitää paikkaansa. Kauasta kun tuolla on 39,5 kiloa. Riittäisikö tämä kuitenkin, että saisi tuota tuon kärryn valmiiksi, saisi sen sitoa.
Tämä tulee oikein pölähtää tuolta pinon pohjalta noita öttiä siellä. Kaiken maailman kyrmyniska näkee irtäjiä. Tässä melkein katsellaan netistä se silmälasi ja se kehystestihommeli niin hässäkkä, millä pystyy sovittamaan tuota netissä noita silmälasikehyksiä. Kyllä tässä pitää alkaa tuota ikänäkölasit hommaamaan. Se ei auta itkumarkkinoinnissa nytten. No. Tuolle normi että syvältä tosiaan, niin ei enää puhelimen ruuhussa, niin kirjaimet jollain lailla hahmottuu. Ja kirjaimien välissä alkaa olla sitten semmonen sumuun. Ja hämärässä kun lukee puhelinta, että ruutu on vähän pimmeällä, niin ei taho piru nähdä kirjaimia erotella siitä, että minä tässä tuohon sahalle että viestillä laittaa tuota, eilen tähän se oli, niin sahalle laittaa viestillä se saapumisaika aika siihen, niin tosiaan niin kirjoitin niin ruotsiksi, että niin kello, niin KL pistin siihen ja sitten se kellojan perä, niin tahtoo sitten sitä, minä tullut mikki, että eikä tämä. Tai miksi minä M on kirjoittanut tuu? Pikkusen työn sinne 30 senttiä kauemmaksi tuota puhelinta, niin ei, kyllä se oli KL. Se vähän niinkö sinetöi sitten tuota sinetöi sen tilan tämän homma, että nyt ne on hommattava ne lasit. Ei se auta itkumarkkina. Joko se siirtyi sen verran se kärry sitten. Kärryn kestää vielä lyö 2 tonnia, eli se kestää lyö täyttä. Ja siksi ihan vaan lastasin. Ne ei tarvitse yhdeltä kohtaa sitten vaan siivota tämä tie. Jos auto olisi lastannut, niin sehän olisi tuota koko pittuolta siivot. Minä voin laskea vähän alaspäin tuota komeista. Kahtakaa minkälainen parkkimäärä siihen jäi. Vaikka tuntuu, että ei niitä paljaa ole tuota tippunut. Sillä näitä vaan piru on. Isoja palasia onkin. Tuuli vie minua loputtusta. Semmonen. Ritoilla jää se tähän. Nämä on etumaan. Ihan pölyyn. Haittaa. Onkohan ne seuraavat puut taitaa olla tuolla mutkan perässä.
Vai onko ne havujas? Kumpia? No, sehän näkee, kun aijaa lähellä. Nuori pitää muistaa kahtoa ennen kuin ensimmäisen kerran hiekkaa laittaa. Tahtoo olla tulle kesän aikana kerättyä sinne letkuun, ainakin mulla oli omassa autossa silloin. Niin kesän jäljiltä niin melko paljon oli letkuja tuolla hiekottajassa. Tähän oli ilmeisesti joku tämmönen. Onko tämä tarra vai mikä tämä? Katsotaan mun pirullessaan pois. Minua niin ärsytti eilettä kun näkki on. Muuhan kaveri hallilla käynyt viikonloppuna, niin se oli jotta jonkun huutokaupan tarroja laittanut, kun niitä pystyy näitä tillaamaan näitä. Nämä on irrallisia tässä tämä. Tässä on Tornedalus Fordun tekniikki, niin se on meidän kyllä autokorjaamo siinä. Näitä pystyt näitä levyjä tähän näin, niin vaikka on, vaikka minä tuun vaikka Honda Strukingin tämmösen kyltin mun tilata tuolta, ne ei monta ruunua maksattu. Siirretäänpä tuota seuraavalle välämään. Tässä taisi olla ihan sullipino. Näin oli ja on. Seuraat. Vähän menee harmaaksi tämä keli. Väkääräisiä on ta ikkunan puolella. Joo, se nyt tulee tämä iso pino tässä. Tässä ei havuja enää ole, kun janonista vielä tulla eessä pännettiin vähän. Tässä on 1,5-2 nippua. Tuolla oli tuolla aikaisemmin 2. Siinä joku, ja tuolla on vielä vähän. Se voi juuri 2 kuormaa. Koivuja on tässä on vielä. Vaikka kuimma hoto. Milloin tapaat? Kytätä, että kumivarsivalo on. Kumivarsivalo tuolla kärrynkeulassa, niin sehän näkee siitä, että milloin se on niin okei. No ei siinä mitään, minä lähden nostelemaan loppuun tuon. Katsellaan ja ollaan iänessä.